kyseessä. 5 kilometriä. Oi oi, ootteko menee ennen noin riskille? Eikö? Joo, tässä on vielä Circle K. Viimeinen ehkä tässä Viron puolella, niin käydään tässä tankkaamassa. Perjantaina Circle K. Latvia! Hei, Riika. Yhtäkkiä Riika. Tuolla on toi Tornion. Sä oot laittanut jotain tonne mapsiin. Siellä on joku ruokapaikka. Joku ruokapaikka. Jänskää. Paikka, jossa voidaan tehdä ruokaa. Aa. Hei. Joku kiva puskaparkki siis. Mennään katsomaan. Tämmönen spotti löytyi täältä. Laitettiin näitä chicken pasta miileen, on niin hyviä. Ja vähän leipää. Riikas ollaan. Tosta tunnistaa. Ja tuolla on Grand Gully. Aina kokeilemassa vähän tulista. No vähän. Tuli noin ihan aikaa. Baby hands up. Tuttu biisi. Pari rekkaa tulee vastaan ja 4:36 on Puolaan. Puolan puolella johonkin kaupunkiin. Joo. Ja mulle tuli siis ihan yllätyksen, että näin aikaisin vaihtuu tää aika, vyöhyke. Eli siellä meillä tulee 2 tuntia lisäaikaa. Tunti vaan. Ai tunti? Joo, sori. Okei, tunti lisäaikaa saadaan sitten, kun saavutaan sinne. Puolan ajassa. Puolan ajassa supalla ja siellä kello. Nice. Sipsi on täällä mennyt. Täten ilmoitamme, että saavumme seuraavaan maahan, joka on... Liettua. Liettua! Ja täältä vaan ajetaan läpi ja toivotaan, että kukaan ei pysäytä. Eihän se haittaisi. Tää on mun toka kerta nyt vasta Liettuassa, mutta tää on kiva paikka. Täällä on vähän edullisempaa kuin tässä Latviassa. Reissun ensimmäinen olut ja jäätelö täältä Liettuan kahvilasta. Diskugolfaamaan. Löydettiin joku ysiväyläinen täältä Liettuan puolelta. Mun eka kerta Liettuassa fribaamassa. Kyllä! Oho. Ei päästy kamojenkaan fribaamaan. Aikamoisia kamoja sulla. Kivoja ne on. Me tehtiin muita juttuja sitten. Mut nyt päästään. Yes. Ja sulla oli meidän giekot. Tää näyttää ihan kivalta. No on kivan näköinen. Tämmöstä pikku puistoa ja tuolla menee vettä ja sit täällä ei oo missään ketään. Ok, no näytäpäs. Joo. Oho. Siellä kuori. Onko lämmin vettä? Tossa vois tulla jotain karppeja. Sit se on pippa. Sinne. Ukko heittää kato. Aika hyvä. Yksi vielä. Yksi kaupajalla Bergi nautiskella. Oho. Mennä. Yksi lipsahtelu. Ups. Kokeilla. Mä heitän tätä puuta päin, jos se tulis takas. Sorsia. Viimeinen väylä. Mitäs tänne heitetään? Reko. Reko, 62 metriä. Suora. Ja puun kautta kikki on päin. Kaksi puuta on maailma. Tipu. Hyvä. Teille, +2.
näin monta mulle, näin monta ja miinus 5. Jee! Et näin. Kaikille enkat täällä. Joo. Liettua radalla. Oli ihan kiva. Jatko. Ja Fribarodalta löytyy joku random kurpitsa ja omenoita. Meinaatko syödä to? Joo. Vai tuleeko koristeeksi? Kurpitsa käyttöön iltapala. Okei. Okay. Laita sit resepti tulee. Kyllä. Siellä katsellaan jo YouTubea, mikä on tullut julkin. Pitää aina tarkistaa, että mitä mä oon duunannut. Ja... näin. Kiitos. Ja nyt mennään testaamaan ensimmäinen Hesburgeri tällä reissulla. Ja se on Liettuassa. Ja en tiedä paikan nimeä. Joo. Ei vitsi, näkyy taas salama. Tää niinku valot vaan näkyy. Mut joo, meillä on täällä Hunter Burger. Oh my god! Hunter Burger, Mumbai, Kuoksa. Joo. Terassikeli. Terassikeli. Sulla oli Hunter Burger, Matin limonaadin 2 eurolla. Kanatortilaaterian ranskalaiset. Tää tuplajuusto oli sun. Sitten oli ekstra kahvi näköjään, kun kuuluu klubiin. Ja siellä oli kans Big Hunteri ja Ranuja. Ja tossa oli limu. Ja sit paprika majoneesi näille Ranuille. Ja 6,70 oli ateria plus kahvi. Iso limu. Oliks toi salama? Sanotaan, että salama ei sitten ikinä samaan paikkaan 2 kertaa. Ei se ole vielä noin hiistänyt. Mennään. Täällä, just meidän kohdalla on sanonut tällainen. Sitten se menee vielä just tolleen niin pystysuunnassa. Ah, niin se tulee läpi. Joo, että me ohi. Vitsi, tuli siis just rakeita. Tämmösiä isoja. Ja se ukkona ihan täs päällä. Toivotaan, että ne on semmosia vaan. Niin kananmunan kokoisia. Niin, joku vuosi oli näin. Niin se vaan keli voi vaihtua. Tuolla mun puolella on lätäkkö. Oh my god. Se on näkö motorini, totta, se ajaa. Muet, näkyy hirveän pitkälle. Okei. Okay. Kaunas 98. Ukkoset loppui. Tässä ei korkealta, niin me ollaan Puolan puolella. Aha. Sitten vaihtuu aika. Ja tässä oli johonkin tunti johonkin yöpaikkaan vissiin. Kello jotain 23 nytten. Jee, Puolassa. Ensimmäistä kertaa. Puolassa. Eikä. Elkissä ollaan siis yötä. Elkissä ollaan ja katsotaan säätiedotuksia. Ei pitäis mitään ehkä tulla. Paljon sä ajoit tänään? No ajoinhan mä. Joku 6,5. 6,5? 7. 6,5-700. Okei, okay. Nyt voi nukkuu. Äitä. Äitä. Huomenta. Kumoran. Elkistä. Eli Puolasta. Kello on 80 eli 70. Kyllä.
Ajateltiin mennä pyörillä keskustaan. Huomenta siis. Tässä on tää meidän Puolan ensimmäinen yöpaikka, parkkipaikka. Pimeällä tultiin. Noi tyypit tuli äsken juttelemaan, oliko rauhallinen yöpaikka. Niillä oli ollut jotain teinejä tuolla meluamassa. Niillä on tommonen hieno transporteri. Mut joo, meillä oli ihan rauhallinen yö. 4.5 tuntia nukuttiin ja nyt tehdään aamupalaa ja sitten lähdetään noin pyörillä tonne keskustaan. Oot sä käynyt Puolassa tai mitä niinku, täällä on semmoista mitä pitäis nähdä. Kaunis tämmönen puisto ja aurinko nousee tuolta. Mitäs aamun mietteitä? Ei mietitä mitään. Oi ei vaan. Mut syödään puuroa. Kurpitsan tota noin ohjattaa. Ai niin. Resepi. Nyt on tulossa kurpitsikeittoa sitten. Mun mietiskelu oli jo. Tänään. Miks puuro näyttää täältä? Koska se on todella ravitsevaa. Keitolta. Se vetäytyy vielä. Ehkä sitä voi sekoittaa. Jos joku mietti, tuuks mä käyttää tätä reppua, kun mä tän ostin, niin tää on jo toinen reissu ja aika mones maa, missä tää on nyt käytössä. Jos mä tarvitsen niin mä otan tän tänne eteen. Okei. Ja me lähdetään tosiaan nyt Joboilla ja sitten One Wheelillä vai? Joo. Kuka tulee One Wheelillä? Sinä! Okei, eli me saadaan pyörät. Jee! Ootko video vai? Otetaan video. Täällä pyöräillään vähän Puolassa Elvissä. Ja aika rauhallista on vielä. No, kello on jo vielä 9 aamulla. Niin. No, just tulee puistotyöntekijät päivä. Töissä vaan. Very good year. Huh? Mennäänkö me ohi tästä? Ai niin, mä menen tällä. Wow! Mistä? Takaa? Oikein puolta. Tästä näin. Eikö se ole helppo rullaa? Ensimmäinen puolalainen ruokakauppa. On kyllä halpaa. Siis vitsi, nää kaikki smoothiet, niin toiko joku pari euroa alle. Toi vähän päälle euron. Oh my god! Eli 4 slottia on euro about. Joo. Joo. Se on vähän turvannut. 1.75. Toi kokis. Paljon toi oli? En mä tiedä. Mut tää litra on hyvä. Oi, siis tuo on hyvä mitta. Litran juomat olis toi kova. Sit tää halpiskuola 2 litraa on alle euron. Helposti alle euron. Helposti alle euron. Se. Vitsi miten hienoja. Täällä olisi alkoholitonta, siideriäkin. Mä löysin pari tämmöstä ihanaa vihkoa. Euron kappale. 3,30 €. Oi, just loppu, kun mä aloin kuvaa. Hieno elkkiläinen vesiputous tässä. Keskellä puistoa. Tekis mieli mennä vähän uimaan vai? No auto vieressä oli aina uimaranta, jos haluat. Niin. Mut tänne siis. Tuosta ajais läpi pyörällä. Jossain on vauraan näköistä ja jossain on köyhän näköistä taas. Mutta ei ollut niin köyhä alue tai semmoista. Ei olla vielä käyty.
paikalliset tarjoamassa leipää sorsille ja lokeille. Kohti Varsovaa, 2:54 minsaa ja kello oli 10:30 ja plus 26 astetta ulkona, että kyllä tarkenee. Eiköhän se nouse 30. Kyllä, tänään on lämmintä, tänäänkin. Reissun ensimmäinen McDonald's Puolassa matkalla Varsovaan. Käydään nappaa jotakin sapuskaa. Ajateltiin Varsovassa käydä syömässä, mutta jotain tässä. Sinne on vielä vajaa pari tuntia, niin jotakin evästä. Ja on kiva myös katsoa vähän mitä eri juttuja on eri paikoissa. Jaha. Siellä kannetaan päiväunilta suoraan syömään. Okei. Mut mä haluun tähän nyt näytille ne juomat. Ne oli niin hyvän näköisiä. Superkombo 19. Eli 4 €. Eiku 4,8, 12, 16. No, vähän päälle sen joo. Kieli. English. Kiitos. Siis nam. Okei, mä otan jotain tommosta ainakin. Sitten on hyvänäköisiä wrappeja. Ja what's new, niin varmaan kaikki on uutta. Paitsi sold out. Varmaan ne jäälatet on loppu just. No. Katsotaan mitä muita jälkkäreitä. Burgers. Semmosia. Red chicken. Mä otan ehkä rabbin. Okei. No jääkahvit oli sold out, mutta onneksi täällä on karamellatte macchiato. Oho. Ja mitä minä otin, niin McWrap aterian sivutuotteella, eli tässä on niinku ranskalaiset, mut salaattina, niin aika iso salde. Sitten oli se karamellatte tai joku semmonen ja cookie cherry. Toni oli jotkut tämmöset. Ja tommonen medium nam. No. Siellä on myös joku hamburger. Onko se... Mysteri burgeri. Joku mekki. Veemme. No. Ja kahvi mukaan ja Varsovaan. No niin, tounaipsi. Tunti 7. Tunti 7. Varsovaan. Ja? Tiedätkö mitä? No. Tämä jakso oli tässä. Eli tila kanava, niin pysyt mukana. Yes. Tila kanava, niin näet mihin meidän reitti jatkuu sieltä Varsovasta sitten.